Mä oon Remi Lindholm ja mä oon hiihtäjä. Mä aloitin jo parivuotiaana, että silloin oli sukset ekaa kertaa jalassa. Ja kyllä mä muistan, kun junnuna katoin TV:stä, kun Petter Northug hiihti hiihtokisoissa. Ja joka kerta, kun lähti itse lenkille sen jälkeen, niin yritti hiihtää samanlaisesti kuin se, että vähän semmoista matokuokkaa heitti ylämäkeen ja luuli, että kova jätkä. Mun vanhemmat on ollut molemmat hiihtäjiä. Ne vei mut nuoresta lähtien sinne ladulle ja näytti miten hiihetään ja hiihetti yhdessä lenkkiä. Ja ei silleen ite miettinyt, että se on mitenkään liikuntaa tai niinku urheilua silleen tosissaan, vaan pelkästään sitä, että liikku suksilla. Ja siitä pitää olla kiitollinen kyllä vanhemmille, että vei ladulle ja muihinkin harrastuksiin. Mun uran hienoin saavutus on varmaan ollut koko viime talvi, että se oli aika iso yllätys itselleni, että Rukalla hiihin jo ekassa maailmankappiviikonlopussa niin pisteelle 2 kertaa. Ja sen jälkeen kiersin oikeastaan koko talve ympäri Eurooppaa ja oikeastaan Aasiakin tuolla olympialaisissa. Ja se niin kuin avasi vähän silmiäkin, että kyllä tämä oma työ tuo niin kuin hedelmiä, jos vaan jaksaa uskoa siihen ja tekee töitä se, että kyllä ne haaveet ja unelmat on siellä, että mä joskus olisin arvokisamitalisti. Mutta samaan aikaan, että mä pystyisin nauttimaan tästä matkasta ja että tää olisi kivaa. Se vaatii tosi paljon duunia joka päivä. Askettista, semmoista reeniä ja sen kautta tulen saavuttamaan unelmat. Kun elämässä tulee vastoinkäymisiä, niin mä yritän sulkea vaan negatiiviset jutut pois ja miettiä ne jotenkin positiivisesti. Mutta sitten kun esimerkiksi hiihtokisassa tulee jotain vastoinkäymisiä, esimerkiksi rupeaa hapottaa liikaa mäen päällä tai ei luista suksi, niin silloin pitää yrittää vaan sulkea ne pois päästä. Koska sä et voi liikaa fokusoida niihin huonoihin juttuihin siinä, koska sä joudut taistelee kuitenkin maalia ja tekee sen sun parhaimman suorituksen. Eli tavallaan kuitenkin joutuu sinäkin positiivisen kautta miettimään. Remi on aito tyyppi, varustettu suurella sydämellä ja sillä on kova työmoraali ja sopivasti rock'n'rollia mukana tekemisessä. Mun ja Remin yhteistyö toimii hyvin intensiivisesti. Me ollaan tekemisissä päivittäin harjoitusten yhteydessä ja harjoitusten ulkopuolella. Me vaihdetaan ajatuksia niin päivittäin harjoittelusta, kaikkeen hiihtoon liittyvästä ja oikeastaan kaikesta muustakin, mikä ei liity urheiluun. Rentoutuminen on suuri osa myös sitä kehittymistä, että pitää pystyä ottaa rennosti myös ja palautua kovien reenien välissä. Ja mä tykkään rentoutua sille, että lähdetään coachin mökille ja siellä laitetaan puusauna tulille. Ja kyllä se meikäläinen on löylyheittäjä. Hiihtäjänä vaadin autoltani sitä, että on tarpeeksi tilaa kaikille suksille ja muille hiihtovälineille. Ja toinen juttu, niin tulee ajettua tosi paljon, joten se kulutus niin saisi mielellä olla suht matala, ettei tulisi liian kalliiksi matkustaa ympäri Suomea. Ja kolmas, niin se, että pääset sun määrän päähän. Eli että yksinkertaisesti auto menee eteenpäin ja se ei jää tien varten. Mun mieleenpainuvin automuisto on se, kun saattoi olla vuosi 2017 ehkä. Mä olin nuorten maajoukkuessa ja oltiin lähdössä ensilumen leirille Olokselle. Ja ulkona oli vajaa miinus 30 astetta ja lähdettiin kohti Vuokatista kohti Olosta ja auto hajosi puolessa välissä matkaa ja jätiin tien varteen. Ja tuli vähän kylmä siinä, kun oteltiin hinausautoa, kun kellä ei ollut tosiaan toppatakkia päällä. Ja toppatakki oli jo siellä Oloksella, missä meillä oli leiri. Niin onneksi ei tullut kipeäksi, mutta se on vähän jäänyt mieleen kyllä. Kyllä paras tunne hiossa tulee sen jälkeen, kun oot vetänyt hyvän kisan. Että ihan sama vaikka olisi muna kuinka jäässä, niin se tuntuu kivalta silti. Että sillä on oikeastaan aika kuolematon olo ja voi hyvillä mielistä lähteä kotiin.
mun mielestä niin urheilun kuuluu herättää tunteita ja olympialaisessa syntynyt pikkukohu, niin se tekee vaan hiihdolle hyvää. Saadaan uusia tuulahuksia. Huippu-urheilu on viihdettä.